naiset ja herrat, olen Kokevat Pasanen ja seuraavaksi ryhmänjohtajien kanssa esittelemme teille hieman sotilaspoliisitoimintaa sekä sotilaspoliisivarustusta sekä aseistusta. Tämän teidän eteenne saavuimme henkilönsuojelun muodossa, jota kutsutaan timantiksi. Siihen kuuluu suojelun johtaja sekä 4 suojamiestä, jotka jatkuvasti tarkkailevat ympäristöä mahdollisten vaarojen välttämiseksi. Hei, mikä juttu täällä on? Hei, te ootte meikäläisen mailla! Väistäkääs vähän, mikä tää on? Mikä pois on mun maita, hei! Ne on mun maita, mitä täällä teet? Hei! Älä tuu siihen mitään! Hei! Jättäkö mun mailla? Siinä ilmeisesti asiakas pitänyt puheestani, mutta jatketaan siitä huolimatta. Siitäkin on yksi selvitti sotilaspoliisien rooltaisella ammattitaidolla. Mutta taas asiaa. Henkilönsuojauksen lisäksi sotilaspoliisin sodanajan tehtäviin kuuluu muun muassa vihollisen erikoisjoukkojen vastainen toiminta, vaarallisten henkilöiden kiinniotto, poliisin virka-aputehtävät sekä sotavankien järjestely ja käsittelyasiat. Sotilaspoliisin koirat kuuluvat myös mukaan sotilaspoliisin toimintaan. Sotilaspoliisin koulutuksessa pääsee harjoittelemaan hieman erikoisiakin harjoituksia, kuten köyhylaskeutumista, ja lisäksi sotilaspoliisit saavat kattavan voimankäytön koulutuksen. Otto! Otto! Mihin sä menit, Otto? Seis, sotilaspoliisi, pysähtykää! Hei, te! Mitä Pysähtykää! Puukko! Puukko! Puukko maahan! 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 Älkää rimpuilko! Valmiit! Älkää rimpuilko! Raudatamme teidät itsenne ja muiden turvallisuuden takia. Onko teillä mitään, millä voisitte vahingoittaa itselle tai muista? Älkää rimpuilko! Kyllä ne on halvempia kuin mitä Sirolta. Se kestää pidempään. Älä rimpuile! Nostamme teidät 3. polville. 1, 2, 3. Nostamme teidät ylös 3. 1, 2, 3. Ja rauhassa mennä. Älkää rimpuile! Vaihto! Älkää rimpuile! Kanttuun! Tästä kiitos taas kuuluu erittäin päteville suojamiehille. Mutta seuraavaksi pääsemmekin tästä sitten seuraavaan aiheeseen, eli varuste- ja ase-esittelyyn. Ensimmäisenä esittelemme teille sotilaspoliisimiehen varustuksen, joka kuuluu pomppu, käsiraudat, kypärä, suojalasi sekä sirpaleliin. Ja tietysti sotilaspoliisin hihanauha. Aseistuksena sotilaspoliisilla on pistooli, joka on erityisen hyvä läheltä ammuttaessa pienen kokonsa takia. Sillä pystytään asutuskeskuksissa ampumaan lähietäisyydellä paremmin esimerkiksi kuin rynnäkkökiväärillä, joka myös kuuluu sotilaspoliisimiehen varustukseen. Rynnäkkökivääri esille vaan. Hyvä. Siinä, eli alikersti vakkurilla kyseinen ase, eli rynnäkkökivääri 62. Ja lisäksi alikersti vakkurilla on päässään suojanaamari, joka suojaa meitä taistelukaasuilta. Seuraavaksi haulikko. Kyllä. No niin. Haulikko on erityisen tehokas
tässä myös läheltä. Kauliskaa käytetään kahta erilaista, oikeastaan kolmeakin. Joko kovaa perää tai sitten taistoperää. Ja sitten on normaalia lipasputkia, johon mahtuu 1+4 patruunaa. Ja sitten on jatkettu lipasputki, johon mahtuu 1+7 patruunaa. Seuraavaksi sitten tarkkuuskivääri, jota lähinnä tarkka-ampujat sitten käyttää ja jolla voidaan ampua jopa kilometrin päähän vihollista. Seuraavaksi siirrytään sitten sinkoaseiden esittelyyn. Ensimmäisenä niistä kevyt kertasinko, joko 88 tai 70, tässä tapauksessa vanhempi malli. Kevyellä kertasingolla tuhotaan rynnäkkövaunuja sekä panssaroituja ajoneuvoja. Läpäisee noin 30 senttiä terästä. Sitten sinkoaseesta suurempi, eli rantatyötä kaikki panssarivaunut sekä panssariajoneuvot. Seuraavaksi sitten täyspakkausvarustus, jolla painoa löytyy noin 30 kiloa. Siihen kuuluu taisteluvyö. Sitten reppu. Se reppu on tietysti kiinnitettynä makuupussi, makuualusta ja vaihtovaatteita sisällä. Täyspakkausvarustukseen kuuluu tietysti myös kypärä ja rynnäkkökivääri. Tätä myös nykyiset jääkärit pääsevät amppien kyllästymiseen saakka. Sitten lopuksi vielä itse taistelijamalli, miltä teidänkin omat korpisoturinne tulevat näyttämään palveluksen loppumetreillä. Ole hyvä, Rambo! Tää on hyvä, tää on pakko. Rambo on joka lujaa, mutta kyllä se sieltä tulee toivottavasti kohta. Käykää siellä maan odottelemassa vähän. Elikkä siinä varustuksena 2 raskasta kertasinkoa, taisteluvyö, 2 telamiinaa, jossa tulee vaunuja, niin saa nekin pysäytettyä sitten. Ja tietysti täytyy käsiaseellakin tarpeeksi olla rynnäkkökyväri. Roikkuu siinä nyt varmuuden mutta haulikollahan ne hienompi on ampua. Ja paljon tässä tämä. Ja lopuksi voitte käydä tutustumassa kyseisiin aseisiin.